10 helppoa keskustelua suomeksi. Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tässä videossa käymme läpi 10 todellista arjen selviytymistilannetta selkeällä suomen kielellä. Ota mukava asento, kuuntele rauhassa ja aloitetaan. Keskustelu 1. Poliisin puhallusratsia. Ensimmäisessä tilanteessa Matti ajaa autolla perjantai-iltana. Yhtäkkiä poliisi pysäyttää hänet. Kyseessä ei ole ylinopeus, vaan tavallinen puhallusratsia. Poliisi haluaa tarkistaa Matin ajokortin ja varmistaa, ettei hän ole juonut alkoholia. Kuuntele, miten Matti vastaa poliisille. Iltaa. Poliisin puhallusratsia. Saisinko nähdä ajokortin, kiitos. Iltaa. Joo, pieni hetki. Se on täällä mun lompakossa. Tässä, ole hyvä. Kiitos. Puhalla vielä tähän laitteeseen. Puhalla pitkään ja tasaisesti, kunnes laite piippaa. Selvä juttu. Noin. Kiitos. Nollaa näyttää. Eli kaikki on kunnossa. Oletko raittiina liikenteessä? Oletko nauttinut alkoholia tänään? Joo, en oo ottanut mitään. Oon matkalla mökille viikonlopuksi. Hieno homma. Tässä on ajokorttisi takaisin. Turvallista matkaa ja hyvää viikonloppua. Kiitos samoin. Moikka. Keskustelu 2. Pullonpalautusautomaatti menee jumiin. Toisessa tilanteessa Matti on ruokakaupassa palauttamassa tyhjiä pulloja ja tölkkejä. Suomessa pulloista saa takaisin rahaa, eli pantin. Yhtäkkiä automaatti menee kuitenkin jumiin ja punainen valo alkaa vilkkua. Matti painaa koneen kutsun nappia ja soittaa takahuoneeseen myyjälle. Haloo, pullonpalautus. Moi, täällä on automaatti numero 2 jumissa. Punainen valo vaan vilkkuu. Okei, jäikö sinne joku pullo tai tölkki jumiin sisälle? Joo, yksi tölkki meni jotenkin poikittain ja sitten hihna pysähtyi. Selvä. Ei hätää. Mä tulen sinne takahuoneesta ja avaan sen koneen. Pieni hetki. No niin, tämä tölkki oli vähän rypyssä, niin se jumitti laitteen. Nyt laite toimii taas. Mahtavaa! Kiitos paljon avusta. Eipä kestä. Voit painaa tuosta vihreästä napista, niin saat kuitin. Hyvää päivän jatkoa. Kiitti samoin. Moikka! Keskustelu 3. Kotiavain on unohtunut kotiin. Kolmannessa tilanteessa Matti seisoo kerrostalon rapussa. Hän on lähtenyt viemään roskia, mutta kotiavain jäi vahingossa sisälle ja ovi meni lukkoon. Matin täytyy soittaa huoltoyhtiön päivystykseen ja tilata oven avaus. Suomessa oven avaus maksaa ja huoltomies tarkistaa aina henkilöllisyystodistuksen. Kuuntele Matin puhelu. Niemisen huoltoyhtiö, päivystys. Miten voin auttaa?
Moi, täällä Matti Meikäläinen. Mun avaimet jäi sisälle kotiin ja ovi meni lukkoon. Mä tarvitsisin oven avauksen. Selvä juttu. Mikä on osoitteesi ja asuntosi numero? Osoite on Kirkkokatu 1, B14, Kallio, Helsinki. Okei, huoltomies ehtii sinne noin 20 minuutin päästä. Onhan sulla henkkarit mukana? Joo, mulla on ajokortti taskussa. Paljonko ovenavaus maksaa? Arki-iltaisin se maksaa 50 €. Voit maksaa suoraan huoltomiehelle pankkikortilla, tai me voidaan lähettää lasku postissa. Mä maksan sen kortilla heti. Kiitos paljon. Mä jään odottamaan tänne rappuun. Eipä kestä. Huoltomies tulee kohta. Moi moi. Keskustelu 4. Jalkapalloottelun puoliajalla. 4. tilanteessa Matti ja hänen ystävänsä Teppo ovat jalkapallostadionilla katsomassa jännittävää ottelua. Nyt on puoliaika ja peli on tasan 1-1. Matti ja Teppo juttelevat pelin tilanteesta ja tuomarin päätöksistä. Lopuksi he päättävät mennä jonottamaan kahvia ja makkaraa ennen toisen jakson alkua. Olipa jännä eka puoliaika. Tilanne on nyt 1-1. Mitä sä tykkäsit pelistä? Tosi viihdyttävää peliä. Mutta se vierasjoukkojen maali, se oli kyllä mun mielestä paitsio. Niin mustakin. Tuomari teki virheen. Mutta onneksi meidän joukkue pelaa tosi hyvin tänään. Jep, meidän täytyy kannustaa vielä kovempaa toisella jaksolla. Totta kai! Mut hei, nyt on 15 minuutin tauko. Mennäänkö ostamaan kahvia ja makkaraa? Joo, hyvä idea. Mennään vaan. Tuolla kioskilla on jo aika pitkä jono, joten mennään nopeasti jonoon. Mä tarjoan kahvit. Loistavaa, kiitti. Mä voin maksaa makkarat. Mennään. Keskustelu 5. Tarjousjuusto on loppu ruokakaupassa. 5. tilanteessa Matti on ruokakaupassa ostoksilla. Hän luki tarjouslehdestä, että kaupassa on juusto tarjouksessa 4 € kilohintaan. Juustohylly on kuitenkin täysin tyhjä. Matti etsii kaupan myyjän ja kysyy myyjältä, onko tarjoustuotetta vielä jäljellä varastossa tai takahuoneessa. Kuuntele Matin ja myyjän keskustelu. Anteeksi, mulla olisi kysymys. Moi, miten voin auttaa? Mä etsin sitä tarjousjuustoa, joka maksaa 4 € kilo. Mutta tää juustohylly on täysin tyhjä. Onks sitä vielä jäljellä? Joo, se on ollut tosi suosittu tuote tänään. Odota hetki. Mä käyn katsomassa takahuoneen varastosta.
No niin, löysin vielä muutaman paketin tuolta varaston puolelta. Tässä, ole hyvä. Mahtavaa! Kiitti tosi paljon. Mä otankin nämä molemmat paketit. Onko huomenna tulossa vielä lisää? Joo, huomisaamuna tulee uusi kuorma. Sitten hylly on taas täynnä. Hyvää kauppareissua. Kiitti. Mukavaa työpäivää sulle. Moikka! Keskustelu 6. Soitto vuokranantajalle. Jääkaappi on hajonnut. 6. tilanteessa Matti on kotona ja huomaa ison ongelman. Keittiön jääkaappipakastin on hajonnut. Jääkaappi ei ole enää kylmä ja pakastin sulaa ja vettä valuu lattialle. Matin täytyy soittaa heti vuokranantajalle, jotta tämä voi tilata paikalle huoltomiehen. Kuuntele, miten Matti selittää ongelman puhelimessa. Virtanen. Moi, täällä Matti Meikäläinen, sun vuokralainen Kirkkokadulta. Mä soitan, koska mun kämpässä on nyt ongelma. No hei Matti, mikä siellä on hätänä? No tää keittiön jääkaappipakastin on mennyt jotenkin rikki. Se ei pysy kylmänä enää ollenkaan. Ja pakastin sulaa ja pakastimesta valuu vettä lattialle. Oho, no voi harmi. Onhan virtajohto varmasti kiinni seinässä ja sulake ehjä. Joo, mä tarkistin ne heti ekana. Kaikki valot palaa, mutta moottori ei vaan surise, eikä kaappi ole kylmä. Selvä juttu. Mä soitan huoltomiehelle heti ja pyydän häntä tulemaan käymään tänään. Jos sitä vanhaa jääkaappia ei voi korjata, me ostetaan uusi jääkaappi. Tosi hieno homma. Kiitti nopeasta avusta. Mä oon koko päivän kotona, niin huoltomies voi tulla milloin vaan. Hyvä, mä laitan sulle viestiä, kun tiedän aikataulun. Moikka! Selvä juttu. Moikka! Keskustelu 7. Keikalla. 7. tilanteessa Matti on mennyt katsomaan suosikkibändinsä keikkaa. Ennen konsertin alkua Matti etsii istumapaikkaa ja kysyy tuntemattomalta henkilöltä, onko pöydän vieressä oleva tuoli vapaa vai varattu. He alkavat jutella bändin uudesta albumista ja parhaista biiseistä. Kuuntele Matin ja toisen fanin välinen keskustelu. Anteeksi, onks tää paikka vapaa vai onks tää tuoli varattu? Se on vapaa. Voit istua siihen. Kiitti. Ootko sä ollut aikaisemmin tän bändin keikalla? On kerran. Ne soittaa livenä tosi hyvin. Entä sä? Tää on mun ensimmäinen kerta. Tykkäätkö sä niiden uudesta albumista? Joo, tykkään tosi paljon. Se 3. biisi on mun lemppari. Mikä on sun suosikkibiisi? Mä tykkään eniten siitä nimikkobiisistä.
Tiedätkö muuten, milloin bändi aloittaa? 10 minuutin päästä. Mennään kohta tonne lavan eteen, niin nähdään paremmin. Tosi hyvä idea. Mennään vaan. Keskustelu 8. Lapsen jalkapallotreenit. 8. tilanteessa Matin ystävä Teppo on kiireinen ja hän on pyytänyt Mattia viemään lapsensa jalkapallotreeneihin. Matti antaa lapselle kyydin treeneihin autollaan. Mutta ennen lähtöä Matti tarkistaa, että kaikki tärkeät varusteet ovat mukana. Säärisuojat, nappulakengät ja juomapullo. Kuuntele Matin ja lapsen välinen keskustelu. No niin, Leo. Ootko sä valmis lähtemään treeneihin? Treenit alkaa puolen tunnin päästä. Olen valmis. Lähdetään vaan. Odota vähän. Tarkistetaan eka sun reppu. Onhan sulla varmasti nappulakengät mukana. Joo, ne on täällä repun pohjalla. Hyvä. Entä säärisuojat ja pallo? Ja onhan pallossa tarpeeksi ilmaa? Säärisuojat on jalassa ja pallo on täynnä ilmaa. Valmentaja sanoi, että me harjoitellaan tänään maalintekoa. Kuulostaa hauskalta. Mutta hei, missä sun juomapullo on? Oho, se jäi kotiin eteisen pöydälle. Mä unohdin ottaa sen mukaan. No ei hätää. Me ollaan vasta pihalla. Käy nopeasti hakemassa se. Mä odotan täällä autossa. Selvä, mä juoksen hakemaan sen. Keskustelu 9. Suuhygienistillä. 9. tilanteessa Matti on mennyt hammaslääkäriin. Kyseessä ei ole kuitenkaan hammaslääkäri, vaan suuhygienisti. Suuhygienisti tarkistaa ikenet ja poistaa hammaskiven. Monia ihmisiä jännittää tulla hoitoon, joten suuhygienisti kysyy ensin Matin voinnista. Toimenpiteen jälkeen hän antaa Matille ohjeita hammaslangan ja sähköhammasharjan oikeaan käyttöön liittyen. Kuuntele Matin ja suuhygienistin keskustelu. Matti Meikäläinen, ole hyvä, istu tähän tuoliin. Jännittääkö sua? No, vähän jännittää. Vihlooko se hammaskiven poisto paljon? Ei hätää, me tehdään tämä ihan rauhassa. Jos sattuu tai vihloo, nosta heti käsi pystyyn, niin mä pidän tauon. Me voidaan myös laittaa vähän puudutusta, jos haluat. Okei, kokeillaan vaan ilman puudutusta eka. Kokeillaan, miltä se tuntuu. Selvä. Avaa vaan suu, niin aloitetaan. Aloitan tästä edestä. Noin, valmista tuli. Voit ottaa tuosta mukista vettä suuhun ja purskuttaa. Sun ikenet on ihan hyvässä kunnossa, mutta alahampaissa oli vähän hammaskiveä. Okei, kiitos. Hyvä tietää. Käytätkö sä kotona hammaslankaa ja sähköharjaa? Sähköhammasharjaa mä käytän joka päivä, mutta hammaslankaa kyllä aika harvoin. Hammaslankaa kannattaa käyttää ainakin 2 kertaa viikossa iltaisin. Varataan sulle uusi aika vuoden päähän. Sopiko? Sopiihan se. Kiitti paljon ja mukavaa työpäivää. Keskustelu 10. Asuntolainan hakeminen pankissa.
10. ja viimeisessä tilanteessa Matti on pankissa. Hän on säästänyt rahaa ja haluaa nyt ostaa oman asunnon. Siksi hän tarvitsee pankista asuntolainaa. Matti keskustelee pankkivirkailijan kanssa asunnon hinnasta, omarahoitusosuudesta ja sopivasta kuukausierästä. Tässä keskustelussa on hieman haastavampaa A2-tason sanastoa, joka on erittäin hyödyllistä suomalaisessa arjessa. Kuuntele Matin neuvottelu. Tervetuloa, Matti. Istu vaan alas. Tänään jutellaan asuntolainasta. Millaista asuntoa olet etsimässä? Kiitos. Mä etsin kaksiota Helsingin seudulta. Mä oon katsonut asuntoja, jotka maksaa noin 200 000 euroa. Selvä. Paljonko sulla on omia säästöjä eli omaa rahoitusosuutta? Mulla on säästötilillä nyt noin 25 000 euroa. Se on erittäin hyvä summa. Oletko miettinyt, mikä olisi sulle sopiva kuukausierä? Eli paljonko pystyt maksamaan lainaa takaisin joka kuukausi? No, mun tulot on säännölliset, joten mä pystyisin maksamaan ehkä noin 900 euroa kuukaudessa. Sisältääkö se summa myös lainan koron? Joo, siihen lasketaan mukaan sekä lainan lyhennys että korko. Me voidaan laittaa laina-ajaksi 25 vuotta. Kuulostaa hyvältä. Milloin mä voisin saada teiltä lainapäätöksen? Mä teen laskelmat tänään valmiiksi. Ja lähetän virallisen lainalupauksen sun verkkopankkiin huomenna. Loistavaa! Kiitos hyvästä ja nopeasta palvelusta ja hyvää päivänjatkoa. Onneksi olkoon! Olet juuri kuunnellut ja harjoitellut 10 keskustelua suomen kielellä. Mikä näistä 10 tilanteesta oli sinulle kaikkein hyödyllisin? Entä mikä haastavin? Kerro se minulle kommenteissa. Haluatko opiskella nämä dialogit omaan tahtiisi? Voit ladata videon PDF-oppaan, joka sisältää sanastot, dialogit ja tehtäviä tämän videon kuvauksen linkistä. Jos haluat pääsyn kanavan kaikkiin PDF-oppimateriaaleihin, liity mukaan yhteisömme Patreonissa tai YouTube-kanavan jäseneksi. Kiitos kun katsoit, muista tykätä videosta ja nähdään taas seuraavassa tarinassa.